Tieteen pitää olla hauskaa, jännittävää ja yksinkertainen. Sellaiseksi pitäisi tulla myös tiedemiesten. Piotr Kapitsa, Nobelin palkinnon voittaja fysiikan alalla. Olen hyvin erikoisessa paikassa. Tässä on Pietarin soveltavan tieteen yliopisto, eli polytekninen yliopisto. Ja tässä on varmaankin paljon kuuluisia, tulevaisuuden kuuluisia tiedemiehiä, jotka ovat ihan kuin Piotr Kapitsa sitä mieltä, että tieteen pitäisi olla hauska, jännittävää ja yksinkertainen. Я здесь нахожусь в очень интересном месте в Петербурге. Это территория Политехнического университета. И здесь наверняка учатся студенты, которые придерживаются того же самого мнения, как и выдающийся ученый Петр Капица. Наука должна быть простой, но при этом веселой и увлекательной. Пусть и ученые будут такими же. Minä sanoisin, että ei pelkästään tiedemiehet, vaan kaikki ihmiset. Pitäisi olla jännittävä, hauskaa, humoritajuinen ja yksinkertainen.